sua massa. Por valmis, mitä sitä lakaa. Eksynyt karitsa. Siellä kaikki saa uuden sydämen. Herran siunausta vaan, herran siunausta. Siunaa. Perkele. Oletko sä ateisti? Ateisti? Fucki. Miks mun pitää kuulua johonkin ismeihin? Mulla on kyllä yks friend, kuuntele tätä. Siis se käy ateistien kokoontumisessa ja sit ne jauhaa siellä siitä, miten ne ei usko Jumalaa. Enä mäkään usko Batmaniin, mut ei mun tarvi todistella kaikille, että Batmania ei oo. Ja se on pimeä äijä, pimeä. Vaki lentokone. Tiedät sä muuten mitä toi on, toi valkoinen, mitä tuon koneen perästä tulee? Eiks toi vesihöyryä? Se vesihöyry. Jos se on vesihöyryä, niin miksi se pysyy tuolla ylhäällä 3,5 tuntia? Hei. Haluaisitko lukea mun kanssa tästä pari pätkää? Luetaan vaikka yhteen ääneen. Tässä on esimerkiksi... No jos tätä... luetaan juotavaa, onks tullut mitään juotavaa, niin sit voidaan puhua vähän jumalista. Ei mulla mitään juotavaa ole. Että... Ai sulla on... No, get the fuck out of here. No joo. Okei, joo. No herran siunosta vaan. Fuck it. Mua sattuu vähän mahaa. Onkohan se sen pinaattikeitto, minkä mä löysin ja menin naamariin? Reiska! Reiska! Nyt olisi tiukkaa tavaraa! Toi tyyppi, se elää ihan totaalisessa pimeydessä. Se on pakko saada sieltä pois sieltä pimeydestä. Jokainen, joka uskoo Jumalaa, ei ole yksin. Ja miten se Vesa-Matti Loirikin nyt sanoo? Yksinäisyys on ihan eri asia kuin yksinäinen. Ei kyllä mun ole pakko rukoilla hänen puolesta. Mä oonkin kirjoittanut tämmösen värssyn valmiiksi tänne näin. Se oli... Ootas. Joo, että... Ootas, tehän on ihan värsin. Joo, tää on Raamattukin vähän semmonen kirja, että... mä siis pänttäsin tätä. Ei vaan auennu, että se oli jotenkin se... Se juonikin oli jotenkin mun mielestä niin sekava, kun tätähän ei ole siis kirjoitettu kronologisesti. Et siinä on vähän niin kuin, sehän alkaa siitä Mooseksen ensimmäisestä kirjasta. Sitten mä pyysin herralta, että avaa mulle vähän enemmän tätä, kun mä en tajua. Sitten se vaan niin kuin lähti. Siis mä aloin niin kuin vaan syömään tätä kirjaa. Tässäkin sanotaan tosi hyvin tämmönen psalmi 107. Herra auttaa hädässä. Kiittäkää Herraa, hän on hyvä. Iäti kestää hänen armonsa. Näin sanokoot ne, jotka Herra on pelastettu. Se lukee tässä kirjassa. Joo. No niin joo. Kaikki alkoi siitä, kun mua tarvittiin vähän kiusata koulussa ja mä olin niin yksin. Sitten mä vaan yhtäkkiä tajusin, että... Mä oon koskaan ollutkaan yksin. Ja Jumala on aina läsnä. Jumala kutsuu meitä kaikkia. Sun vaan pitää osata vastata siihen kutsuun. Välillä tulee just niitä tyyppejä, että ne sanoo, että ei Jumala ole olemassa ja ei Jumala ole olemassa. No mä, että mistä sä sen tiedät? No kun tiede sanoo, että se ei ole olemassa. Vittu, tiede ei tiedä edes, että onko maito terveellistä. Uskonto ja tiede ei voida puhua samana päivänä. Sekin vaatii vähän niin kuin älykkyyttä, että ymmärtää symboliikkaa. Se on vähän niin kuin korkeampaa matematiikkaa, se mitä täällä Raamatussakin lukee. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimen. Aamen, aamen, aamen. Täälläkin lukee hyvin, että... Herra pelastaa, ja se pelastus pysyy. Tässä kirjassa se sanotaan. Katos. Kaveri unohtanut lippiksi. Voi voi, onkohan sillä nyt kaikki hyvin? Olisiko mun vaan pitänyt yrittää kovemmin? Kyllä mä nyt kieltämättä vähän tunnen itteni epäonnistuneeksi tässä hommassa. Jos Raamatusta löytyisikin tähänkin lääke tähän ongelmaan. Ja niin Juudas meni ja hirtti itsensä.
niin. No joo, onhan se. No onhan sekin ratkaisu. Joo. No joo, okei joo. No toivotaan sitten parempaa onnea seuraavan kerran. Joo. No mä tästä lähenkin.